Ei liian renttu, mutten mitenkään paha oo. Yleinen ongelma, ettei vaan liiemmin rahaa oo. Mä tarjon ei usein kuulu mun sanastoon, mut sunkaan nyppii lähinnä se, ettei mul varaa oo. Ja tahtoisin viedä sut pois täältä, koko maailman vois nähdä mikä siinä ois väärää. Sovitaan treffit lentokentällä ja arvotaan, että millä lennolla mennään. Ryöstäisin pankin vaikket massiin sais. Nyt taskun pohjalla pyörii pari lanttia, vain se lannistais. Jos ei hätäkeinoi keksis, teen pari biisin juomisesta ja seksistä olis rahaa taas hetkeks. Veisin sut treffeille Berliiniin ja aamiaiselle Pariisiin. Baby lähetään liitää, kiitoradan asfaltti kiiltää. Wow. Ja me lennettäis New Yorkiin, mentäis Vegasissa naimisiin.